Se on mun elämän tarkoitus. Se on kannanotto koko elämiseen. Jotenkin musta tuntuu, että tekemällä taidetta sä etsit vastauksia elämän kysymyksiin. Täällä mulla on oma työhuone ja teen enimmäkseen nykyään patsaita savesta, mutta maalaan ja teen vähän kaikenlaista, kirjoitan. Olen koko elämäni ollut intohimoinen piirtäjä, et se ei ole minnekään hävinnyt. Piirtäminen on vähän niin kuin pianon soittoa, että sun pitää oppia skaalat. Sun pitää harjoittaa sun käsi, että se tekee sen, minkä sä haluat. Mitä enemmän piirtää, sitä enemmän tulee vapautta. Kaikilla on nimi ja kaikilla on myöskin oma tarinansa. Ja ne jotenkin sitä ei tarvitse kauheasti miettiä, vaan ne tulee vähän sillä tavalla, että ne tulee sen tarinan kanssa. Mutta se, että joku lähtee ennen kuin itse ehtii kunnolla nähdä, että mitä mä nyt oikein tein, niin se tuntuu aika pahalta. Mä oon itsekin miettinyt, että mikä se on, joka tekee niitä valmiiksi. Ja sit jossain vaiheessa mä huomasin, että kun mä näen, että se patsas kattelee takaisin mua, niin sit mä tiedän, että nyt ei saa tehdä yhtään mitään enää. Ja siitä mä oon yrittänyt pitää kiinni. Taiteilijat varmaan ammentaa ihan jokaisesta asiasta, joka tapahtuu. Mutta se on aika merkillistä. Mä oon kyllä huomannut sen, että kaikki ne vaikeimmat kokemukset, niin loppujen lopuksi on ne opettavaisimmat. Jos on tosi onnellinen ja iloinen, niin ehkä sä et opi yhtä paljon kuin silloin, kun oikein saa kunnon kolhuja, niin kuin me kaikki saadaan jossain vaiheessa. Mulle oli tosi vaikea se, kun Manu, mun rakas mies, kuoli. Hänkin rakasti olla täällä Kaapelilla, että me varmaan vietettiin täällä suurin osa elämästä. Se olisi vaikea päättää, mutta nyt se on patsas, joka päättää, että nyt lopetat. Ja se toimii. Et mä en yleensä nyhrää hirveästi, vaan se pitää tulla aika nopeilla otteilla. Perheissä yleensä ennen vanhaa niin isovanhemmilla oli se rooli, että ne piti viedä tarinat eteenpäin ja kertoa suvusta. Ja se on hyvin tärkeää, että tietää mistä tulee. Silloin ehkä tietää minne on matkalla. Mun mielestä mun rooli kertoo eteenpäin kaikki, mitä mä oon kuullut mun lapsuudessa, mitä on sattunut mun esi-isillä ja itselleenkin ja näin. Mut mulla on vaan vähän semmoinen vaara, että kun mä kerron kaikki, mitä mä oon kokenut, niin ihmiset ei usko, että se on totta. Mut näin on kuitenkin, että on ollut aika mielenkiintoinen elämä, eikä koskaan tylsää.